Morjesta taas. Jatketaan lisää Dead Spacein parissa. Ja lopeteltiin tähän viime kertaa, niin käydään nyt eka tässä supermarketissa. No, saatiin toi, että voidaan ostaa pari tämmöstä kaavaa lisää. Täällä on nyt eri aseisiin näitä, sit kun riittää rahat. Ja nyt voidaan, en tiedä, onko täällä nyt edes mitään sellaista, mitä voisi myydä. Toista on ihan hyvä toi statispäkki, koska mulla on aika vähän tota hidastushomma. Joo, sit jatketaan eteenpäin. Nyt saatiin nyt vissiin tää niinku käynti. Mulla olisi noita nodejakin, että jos saatais workbench jostain, niin mutta asepäivityksiä. Eikö niitä on se sama juuna tää, niinku saadaan niitä uusia asemia. Tässä voi sitten niinku backtrackkääkin, jos haluaa, niin tällä liikkuu tällä. Eli me ollaan nyt täällä. Näissä kahdessa me ollaan oltu, niin me ei emme sitten mennä tänne. Vähän pidempi reissu. Tässä ehtii vaikka kaada vettä vähän aikaa, kun tää rullaa. Hyvä toi inventori vähän. Aika vähän kyllä panoksia. Yksi heltti ja yksi tollanen. Onko meillä mitään kiitä meiltä? Well station, captain sleep. No niin, päästiin perille. Isaac, I'm looking at the ADS cannons. They're a mess. I'm gonna need your help. I am not losing the Ishimura. Not now. The Ishimura hammer or the marker? That artifact they found? Don't bullshit us. CEC knew all along about the marker, didn't they? Isn't that why you're really here? Corporate wouldn't send the Ishimura for some off-the-books mining. But alien technology, yeah, that fits. And how does losing my team fit into this theory? Hey, knock this shit off. We're into the debris field. We get the ADS back together and the point's over. Then meet me at the captain's nest. Daniels? Fine. But I'm going through the ship reports, Hammond. I'm getting some answers. Mitäs sillä? Se lähti on. Nyt ne saa selville, että täällä on joku alien juttu. Olisikohan täällä missään semmoista benchia? Onko tää nyt se eka-alue? Vaikka tää on joku ihan uusi. Tuolla on toi juna. No kyllä se saadaan se bentsi jossain vaiheessa. Level 2 security clearance required. Siinä on taas Tore. Ei meillä ole mitään oikein rahaakaan ostaa mitään. Olis meillä on rahaa. No 4000 on se. Ne oli 11 tonnia ne. No tää, mä ehkä muistan tän mesta. Tai vähän siitä vanhasta. Dead Space. Okay. At least containment and life support are holding. Tää auki jotain tällainen. Nää tulee vaan vähän ihan vähän erilaisia ja tulee vähän eri järjestyksessä ja uusi tarina ja sillain. Tänne. Tää on tää. Ei tässä pelissä tää ottaa tän kypärän pois. Kuvuuda ihan. En näe kasvun. I managed to trap him in here. His face. I'm not seeing things, right? That's Chen. You can't help him, Hammond. He's... You're right.
I should. The hell with it. Tää oli se joku tyyppi siinä alussa. I worked with him for years. Johnston too. At least she was spared becoming a monster. We're gonna fix this, Hammond. For them. Yeah. Come on. The ADS cannons. Ja hyvät ääninäyttelyt tässä. No more asteroids come through the roof. Mitäs sitten? Here. All I can tell is the ADS power routing is shot. Okay. The administration systems aren't working. Melkein tajuan tästä jotain. We could redirect power from there. I'd need to rewire the junction boxes, but we get the ADS cannons back. Good. Isaac, about what Daniel said. I don't know about any illegal mining or the market. I swear, I'm just here for a repair mission. Look, Hammond, I don't know you or Daniel's well enough to judge, but CEC had to know about kasvot. The company. Isaac, hello. Look, we can get into it later. You'll need a way down to those junction boxes. You can turn the atrium elevators back on from security. You'll have full access. I found a CEC executive key card. I'll upgrade your clearance. And you upgraded yours already? Yeah, just in case. And Isaac? I heard something up there. Something big. Oh shit. Watch your back. Jotain isoa tulossa. Ah, no niin, nyt saatiin security clearance 2. Päästään niistä kakkosolvista sitten. Siellä oli siellä takanakin päin jotain niitä lokeroita ja semmosia, missä oli se kakkos clearance, siellä missä oli ne suihkut. Se oli yksi semmonen. Mä haluaisin semmosen workbenchin löytää, koska mulla on 2 noita nodeja. Nyt on onneksi tää inventori vähän isompi, niin pystytään keräämään kaikkea. Ja täällä oli tämmönen itseasiassa kakkos. Oh! Sieltä tulee jo. Oli jo. Stand up bossi. Juokse! Ah! Vittu mä en jumi. Ehkä vähän järeempiä aseita käyttöön. Tykkisin tästä väliä keiliä. Hei, takaa tulee. Pääsin sen taakse. Oh! Yes, se on. Pääsin, kun meni jotenkin sun taakse. Ah, niin tää ei tuu mun panokseen. Mä toivon, että tässä pelissä olisi joku post-fight, niin kuin siellä nollapainovoima. Tai semmosessa nollapainovoimassa. Se oli mun mielestä niin siisti. Mä varmaan on tehnyt semmosen tähän. Tuntuu, että tää kombatti ja tää liikkuminen, niin se on paljon mielenkiintoisempaa siellä. Sitten kun voi leijua. Siinä pystyy väistelläkin paremmin. Tää on ehkä vähän tällaista. Voi tässä niinku liikkuu tälleen, kyllä tässä tää päätös on, että ampuuko tai liikkuuko ja väistelee.
ja kulkoa täältä. Okei, se alku meni vähän pieleen, kun mä en jumii siinä. Eikä mulla helttiäkään yhtään. Ei mitään uutta yritystä vaan. Nyt on helttiä, olisi tietysti kiva saada. Mutta se on ollut yleinen teema nyt tässä. Heltit on vähissä. Ja niin totahan voi hidastaakin. Ah, ja mulla on noita... Tällainen statisbackikin, niin mä voin sitten täydentää noin. Löytäisiköhän täältä resursseja lisää? Keräillään tästä vähän panoksia. No niin, nyt on vähän kaikkea enemmän. Täällä mitään ei ole. Eiku tuolla on jotain vielä. Valmistautetaan paremmin. No niin. Eiku täällähän on jotain tämmösiä. Nää kannattaa nyt ottaa ennen kuin... No niin, nyt se tulee. Otan täällä. Että tää voi ottaa toimia tästä edestä, mutta en polttaa mun tolle kokonaan. Niin onko, oiskohan täällä mitään, mitä vois heitellä? Ai niin, mä voin nyt tehdä tän. Jastusjutun. Nyt kun se on tällä hidastettu, niin tää on koska tuolla. Ollaan tajunnut. No niin, sehän meni paljon helpommin. Hei, taas node. Nyt on mulla paljon näitä nodeja. Tullut krediittejäkin. Siinä oli joku heikko kohta, että se sitten... Kuoli aika nopeasti kaapu siihen oikeeseen kohtaan. Okei. Mä ajattelin, siellä olisi ollut healthia, vaikka se olisi ollut parempi. Hei, tommonen workbench. Yes. Mahtavaa. Täällä on kolme näitä. Suit level 2 craft. Ai niin, kun me upattiin se suitti siihen kakkoseen, niin... Energy. Nääkin voisi olla kyllä hyödyllisiä. Täällä haukuttaisi kyllä tähän tätä liekeheitintäkin kehittää. Otetaan nyt ainakin tää damage ensin tästä. Slipperi. Niin, tähän mä otin itse silloin viime kerralla yhden. Mä tein sen jakson ulkopuolella. Ja nyt olisi kaksi, niin mä saisin sitten tän damagen tähän. Noniin. Tätä mä en enää kehitä. Mä otin silloin aluksi yhden tämmösen damagen siihen. Tää suittiinkin vaikka jossain välissä sitten. Pulse Rifle on kyllä ollut hyvä, kiva ase. Siihen ei vaan nyt panoksia tää hetkellä ihan kauheasti. No tää Ripperikin ihan cool. It's on the record, doctor. This is mutiny. The marker must be delivered to the church, whatever the cost. God's sakes, Ben, listen to yourself. The Ishimura's in crisis, you've cut us off. Atrium elevators are now online. By maritime law article 5469. I, Dr. Terence Kine, hereby declare Captain Benjamin Mathias unfit for duty. Heretic! Hold him! Ben, you're not yourself. I'm all natural audio. Let me help you. Traitors, get your hands off me! Tää videologi siis. Tässä on kolme erilaisia tällaisia faileja. You... Ben... Mitä siellä nyt tapahtuu? Eli toi on se kapteeni, kenen ruumiista otettiin se Captain's Creed. The others from the church get a hold of me. Stop! Okay. Nyt on eri kerroksia. Me ollaan ilmeisesti kakkoskerroksessa. Jos toi vihreä tarkoittaa tota, että missä kerroksessa me ollaan nyt.
Se ei ollut. Mä oltinkin ykkösessä. Ja sitten mennään ilmeisesti kakkoseen. Eikö tää hissi menee alaspäin? Vai? Ai, se näyttää, että se menee sitten alaspäin. Näitä kannattaa aina latailla tässä. Jos tässä tulee yksi ase vielä, joku uusi ase, että pitää tehdä valinta, että näitä quickslotteja kun on vaan 4. Sitten mä otan ton plasmakuutterin kyllä vaihtoon, koska nämä kaikki muut aseet on kyllä aika siistejä. Oho. Päästäänkö me... Ei kun me ei, nyt ei päästä siihen leijumistilaan. Tässä on vähän erilaisia näitä. Ah, okei, hyvä. Ja tässä on niinku zero gravity ja sit välillä ja sitten ilman sitä vakuumia, eli tota tyhjiötä, että happi loppuu. Sitten on välillä taas niinku vakuum ilman sitä zero gravity ja sitten on välillä semmonen, missä on kummatkin. Että on sit ollaan niinku ihan oikeesti avaruudessa. Isaac, I'm reading electrical hazards on the floor ahead of you. 60-year-old siisti, mutta erilaisia. Oh, pitäis ottaa vähän. Mitäs noin jo? Contact energy. Mitä heittää näin? Onko tää nyt jotain uuden aseen panoksia, mitä me ollaan edes saatu vielä? Ammunition for contact beam. Okei, okay. Spoiler alert. Saatiin panoksia, mutta ei ole koko asetta. Oho, siinähän se on. Spoiler. No se oli hyväksyttävä spoiler. Ai saakeli, tää näyttää siistiltä. Nyt lähtee varmaan plasmakutteri kyllä vaihtoon. Tuo oikein kunnon arsenaali kaikkea. Eli... Mä ajattelin, että tässä tulee varmaan tällainen valinta, että näitä aseita on näin paljon. Tää tuu tehdä ton valinnan. Toisaalta mä voisin tehdä nyt sillä lailla, että mä käytän tästä kökköaseesta ensin nämä kaikki panokset. Toisaalta sitten tää peli voi ehkä tehdä sillä lailla, että se droppaa sulle enemmän noita panoksia, mitä sulla on ekuipattunut. Siinä tässä voi, mä en tiedä onko tässä sellainen systeemi, että voitko sä saada plasmakutterin panoksia. Eikö mun pitää laittaa se, kokeillaan sitten tätä. Oo! Mitäs me kotiin tehdä? Tää on siisti. Mikäköhän tän erikois toi isku sit on? Toi on niinku toi perusisku on jo tollanen. Tää on tehokas. Tää on sähkö, siihen ei kannata mennä. Tää on hyviä, noista saa näitä krediittejä aina paljon. Tää vaikutti joka on semmoset aseet, että tätä vois... Eiku niin, tossa on toi avaro. Oh. Tää vähän väistelen tätä sähköjuttuja. Ehkä mä nyt ihan perusjanttereihin viitti käyttää. Ja no. Contact energy. Kyllä tässä vissiin on joku sellainen, että noin mitä sulla on ekuipattuna. Nyt se antaa noita panoksia. En oo nähnyt nyt ainakaan toistaiseksi vielä plasmaa. Pysy! No niin, helttiä. Se on parasta. Nep. Ei tänne ole näytään. Aa, niin tässä on tällainen taas. Mikä hitto on ADS Cannons? Power diverted from mining administration network. That's one. We still need more power. A couple more systems should do. Sähkö ei konnes vielä täällä päällä. Tää musta yrittää käyttää tätä Kinect-juttua, että voi heitellä näitä tavaroita. Mä sanoin tota aiemmin, että toi niinku tee... Oi, saatana. Nyt se uusi ase. Ammu sillä.
Mä käytän sitä superia tässä. No se oli tehokas. Ei hitto, mä jäin vaan jumiin toho. Sitä pitää lähteä vasta ladata sitä erikois. Kun on kaikilla aseilla on tollain niinku kaksi eri modea. Ja sit se toinen mode aina syö vähän enemmän panoksia. Paitsi siinä plasmakutterille ei oo sitä. Se on vaan sellainen... Se on sellainen tarkkuusase enemmän. Siinä on se, että voi tähtää vaan silleen... Kokeillaan tätä superjuttua. Ammu! En mietti, että tekikö se loppujen lopuksi niin. Se syö aika paljon noita panoksia tosta. Ei. Pitää lataa niin sakeli hitaasti. Noo. Toi meni ihan pielle. No sitten ehkä jollain toisella aseella. Toi on nähtävästi tollanen... Toi on aika hidas ja kömpelös, tota pitää ladata. Toi olis se alussa hyvä. Kun ampuu niinku kaukaa, mutta sitten kun se tulee iholle, niin sitten toi esim. Pulse Rifle on niinku parempi. Tässä pitää vähän niinku taktikoida. Nyt mä teen sillä lailla, että mä oon mun eka tällä. Tätä voi niinku ladata tälleen. Ei vittu, se meni ohi vielä. Tää kyllä ehkä ainakin säästää näitä panoksia paremmin. Okei, nyt vaihda ase. Okei, mä en voi vaihtaa nähtävästä asetta, kun mä... Kun se lataa tuota asettakin niin hirveän pitkään. Tää on jotain pahempia vihollisia. Tossa pitää olla varovainen, koska tossa aseessa toi lataa ihan älyttömän pitkään tuota. Ja mikäs... Mitäs se oli tällainen? Mitäs tää nyt teki? Kertaan nyt kerää nää uudestaan. Toi ase on vähän tollanen, sitten saadaan niinku ensimmäinen isku, viholliset on vähän kauempana. Niin toi on hyvä ase käyttää siihen. Tai ehkä johonkin isompiin, hitaampiin vihollisiin. Taas flamethrower ja pulse rifle on... No niin, vähän taas tää tästä. Ne on sitten hyviä, jos vihollinen tulee nopeasti ja... Niinku eri tilanteisiin. Power diverted from mining administration network. That's one. We still need more power. Couple more systems should do it. Hidastusjuttuakin pitää muistaa käyttää. Se on sellainen, että kun ei oo pelannut oikein peliä kauheasti, niin ei oo tottunut näin. Tossa on tollan. Missä tiputti on? Ei, ei ole käy. Ei, täällä on pahoja. Saa kiinni. On niitä perhosia vai mitä ne on. Hidastus! Mitä kun se ehtii lyödä? Ja siinä on joku. Voidaanko me nyt mennä pois täällä? Onko sieltä joku nyt vielä? Ei. Noniin, selvittiin nyt tosta kohdasta. Hetkinen, tulinko me nyt täältä vai... Onko täällä nyt joku tällainen sivuhuo? Eiku tää on se, mistä me löysin sen aseen. Jep. Mä voin sen plasmakutterin ja panokset myös myydä siellä storessa. Ei niitä välttämättä pakko käyttää, niin sitten saa niitä krediittejä sitten. Tätä samaa reittiä nyt onko siinä. Siinä on sitten itse asiassa tallennuspaikka, niin ollaan nyt pelattu sen verran 25 minuuttia, niin tää voi olla ihan hyvä tämmönen jakson pituus. Ei mitään, lopetetaan tähän kohtaan tämä osio. Ja kiitos kun katselitte. Nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei!